Syö kuuntelu. Okei, Masa, annapa tulla se paikka vielä, toistapa pari kertaa, niin nyt mulla menee tuohon videolle, niin toista muutaman kerran se QTH-paikka, että go ahead. Prego. Ootko se Janne poika siellä kuulolla? Joo, tänne vähän kähiseetä katuvalojen alla ja rekaassa sen on nippalaa, niin ei oikein taas saa selvää, mutta koitetaan, annapas tulla käsiseestä, täällä mä saan mopille kuuntele. Joo, selvä. Annapa Masa tulla paikkakunta ja maa, niin menee videolle koko ajan. Nyt tuli hyvin, että jos kuulet täältä, niin toistat pari kertaa, niin saadaan tuohon kuuntelu. Paikkakunta on tällä hetkellä semmonen paikka kuin Vehta. Että semmonen. Roger. Joo, Vehta kuitattu ja sanoppa maa vielä, niin saadaan sekin tuohon todistettua, niin anna tulla pari kertaa. Ne yrittää siihen päälle vähän huutaa, mutta kun toistaa pari kertaa, niin tulee hyvin. Joo, jos mä saan kuulet, niin se Vehta on kuitattu tänne ja maahan on Saksa, että siinä yrittää kyllä moni muukin päälle, mutta tämä tuli tähän nyt tallennettua, että kuuntelu. Selvä. Joo, selvä homma. Tänne päin tuli taas ihan hyvin ja paikkakunta on kuitattu tai paikan nimi, että maa puuttuu, mutta sehän oli se Saksa, Deutschlandihan se on, että en tiedä tuleeko tämä läpi, mutta kovasti siinä yrittää muukin nyt painaa päälle, mutta kuitenkin.